No niin, ihmiset. Nyt tässä on eka video uudella kameralla, eli kyseessä on DJI Osmo Pocket. Pocket-kamera, eli todella pieni kamera on kyseessä. Se kertoo nimikki, kun Pocket on, niin mahtuu taskuun, eli otettava mitta tuon kokoinen. Ja gimbalilla varustettu kamera, niin kuin DJI Dronetti on, niin tässä on gimbali. Eli se mukkailee tätä liikettä, jos vähän hypitäänkin tässä, niin se pitäisi kimpali mukailla sitä. Video on tein tosiaan uuden intro. Ihan yksinkertaisen intron tein, että olkoon se tämä uuden kameran niin semmoinen uusi alku, uusi intro laitettiin vlogeihin nyt. Ja minä varmaan kuvailen nyt, kun tuli uusi kamera, niin sillä niin videot, että kuvailen aika paljon semmoisia pätkiä, niin kuin ennen, että oli vaikka torstain pätkiä, tai siinä on torstain, tai voi olla pariltakin päivältä sitten niitä pätkiä, mitä on touhunut ja puhelu, niin tehdään siihen tyyliin taas videoita ja näin. Ja. Mutta tosiaan 4K60 kuvu on nyt. Katsotaan, miskä se muuttaa sen sitten. YouTubestahan en tiedä, miskä se aina sen muuttaa, mutta sillä on nyt tämä pätkä kuvattu. Varmaan 1080 kautta 60 on sitten, millä minä normaalisti kuvailen ja näin. Ja ääni tässä varmaan ihan ok tässä kamerassa. YouTubesta on kahtanut aika paljon testiä, että Jenkeissä tämä on aika suosittu kamera. Jenkeissä blokkovat aika paljon tällä DJ Osmolla. Suomessa en tiedä, että käyttääkö kukaan blokaaja Osmo. No Rami käyttää, sen minä tiedän. Ramihan sillä käyttää, mutta muista en tiedä sitten. Ja tähän saa kaikenlaista lisää palikkata. Senkin saa sen lisää mikiin, jonka minä aion myös hommata tähän. Ja kaikenlaista kiinnikettä minä olen tähän jo tilannut. Tämähän ei ole, Osmohan ei ole action-kamera. DJI:ltä löytyy action-kamerakin sitten. Löytyy, mutta tämä ei ole action-kamera. Ja tämmöisen lisäpalikan minä ostin tähän. Eli niin kuin näette, niin tämä on linssi. Tämä pystyy lennosta heittämään. Katsotaanpa mitä tapahtuu, kun minä aloitan kiinnittämään. Se on magneetilla, eli niin kuin näette, niin laaja kuva tuli nyt. Eli tällä pystytään niin kuin kuvaamaan. Nyt jos otetaan tuo ovi ja nuo pikku ikkunat näkyy, otetaanpa linssi taas pois. Heittää lähemmäs ja noin se kuva laajennut. Ajattelin, että kyllä minä tämän palikan, kun katsoin tosiaan YouTubesta videota, niin ajattelin, että kyllä minä tuon linssi homma, että se on ihan hyvä tuommoinen laajennus tuohon, niin se on tuosta kuvasta vähän sitten. Että se ei ole niin lähellä, kun nyt se tullut aika lähelle Ja pitää sen käsi viettuna aika ihan suoras laittaa, että niin näkyy, mutta tuossa kun laittaa tuon, niin se suoraan vähän se kuva sitten näyttää tuommoisen laajemman alueen. Mutta ei tässä mitään. Tällä jatketaan vlogausta. Ja on mulla varmaan pennessäkin tämä tullut yhtenä kaverina olemaan. Kalastustakin kuvaan tällä. Just tästä kulmasta, että se niin kuin minut kuvaa sitten kokonaisuudessa. Ja action kamerat on rinnassa ja näin. Mutta lyhyen video linjalle ja katso, että ääni on varmaan mitä on. Ei varmaan ihan priimalaatua tässä se ääni on vakiona, mutta totta kai lisää mikin minä tähän tulee hommaamaan. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.